Lellyvauva. Moi mun maailma. Vähäks mulla on hei surkea olo? Mä taidan olla ihan viivesilläni, vaikka äiti sanoi, että mulla on vain joku pikkunuha. Tää ei todellakaan kuitenkaan ole mikään tavallinen räkätauti. Ihan takuu varmana se yritti vaan saada mut takas kouluun. Mut mähän en sinne mee. Mä kuolisin jo siinä matkalla. Se suojatiekin on ihan suojaton meille lapsiparoille. Kaiken lisäksi äiti ei edes suostu hoitamaan mua kunnolla. Mun piti esimerkiksi tehdä ihan kauheasti töitä, että mä sain äiti edes hakea mulle paremman leivoksen kaupasta. Eikä se suostunut menee, ennen kuin mä olin niellyt jonkun kauhean myrkkytabletin ja juonut jotain hirveetä litkua. Ja sit se leivoskin oli ihan liian pieni. Mä sanoin äidille, että mä tarviin sit lisäksi ainakin 3 kiloa irtokarkkeja, että mä selviin tästä päivästä. Mutta ei se vaan kuunnellut. Tarjosi vaan jotain ihmemössöä lounaaksi. Ja nyt mulla ihan kärsee nälkää. Ei voi mua sit syyttää, jos mä riudun tänne sängyn pohjalle. Jos mä tästä joku päivä vielä nousen, mä käyn heti paikalla soittamassa mun asianajajalle. Sitä odotellessa mä rapustan tässä jo varmuuden vuoksi mun testamenttia. Enkä varmana jätä mun vanhemmille yhtään mitään. En edes vadelmanleivoksen muruja. Kaikki menee mun pehmoleluille. Ei muuta sit tällä kertaa. Toivottavasti sun vanhemmat hoitaa sua paremmin kuin mun.